Minä olen Helena Riihitupa ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon lähetystä saavuin juontamaan tänne punnitusteknologiayhtiö Tamtronin päätoimipaikalle Tampereelle ja täällä ollaankin kirjaimellisesti jännän äärellä, sillä yritys julkaisi 3 viikkoa sitten todellisen jymy-uutisen. Tamtron on nimittäin päättänyt listautua Helsingin pörssiin First North-listalle. Lähetyksessä läpikäydään tämä listautuminen. Nähdään useampia tyytyväisiä Tamtron-asiakkaiden haastatteluja ja tutustutaan tietenkin yritykseen ja sen mielenkiintoisiin tuotteisiin. Lisäksi tarjolla on tietenkin todella mielenkiintoisia maanrakennus-, metsä- ja kuljetusalan uutisia tuttuun tapaan, joten lähdetään vaakaamaan lähetystä eteenpäin. Luvassa on todella tarkkaan punnittua asiaa. Tervetuloa mukaan! Aloitetaan lähetys tutustumalla uutistudiona toimivan Tamtronin toimintaan. Terve Mikko, kerro terve meille, millainen yritys Tamtron oikein on? Joo, ensinnä tervetuloa kaikille tänne Tamtronin Tampereen toimistolle ja tehtaalle. Tamtronhan on punnitusteknologiayhtiö. Tänä vuonna yhtiö täytti 50 vuotta. Ollaan täältä Tampereelta lähtöisin ja meillä on vahvasti juuret täällä Tampereen Leinolassa. Yhtiö on tietysti nyt kansainvälistynyt, toimitaan 9 maassa. Liikevaihto tänä vuonna on noin 36 miljoonaa euroa. Ja me ollaan tietysti monille hyvien uutisten katsojille tuttu täältä puutavarapuolelta, pyöräkuorma- ja vaakojen toimittajana, mutta meillähän on myös hyvin monta muuta asiakastoimialaa ja segmenttiä. Eli Tamtronin tuotteita käytetään hyvin paljon satamissa, kiertotaloudessa, rautateillä, prosessiteollisuudessa. Ja meidän ratkaisuthan on kokonaisratkaisuja, eli meiltä löytyy vaakalaitteet, ohjelmistot ja elinkaaripalvelut. Eli siellä on asiakkaille huolto, kunnossapito ja varmennuspalvelut. 50 vuotta on kyllä pitkä aika, upeat perinteet. Miten toi punnitusteknologia on muuttunut tuossa matkan varrella? Aika paljon varmasti. No hyvin paljon, eli alkuaikoina tietysti oli hyvin tämmöisiä mekaanisia vaakoja. Tänä päivänä hyvin paljon puhutaan ohjelmistoista, pilvipalveluista, digitalisaatio etenee ja sitä myöten meidän palvelut on kehittynyt myös siihen suuntaan. Ja nyt 50 vuotta myöhemmin yrityksen perustamisesta, niin pörssiin, kerro tästä. Joo, nyt ollaan kyllä ison projektin ja jännittävän ajan äärellä, eli seuraava vaihe yrityksessä on nyt, eli parhaillaan on listautumisanti ja merkintäaika menossa. Ja tietysti miksi Tamtron tämmöistä on nyt tekemässä, niin osa on tätä meidän kasvustrategian jatkoa. Me ollaan kasvettu hyvin paljon yrityskauppojen kautta. Viime vuonna ostettiin yhtiö Norjasta, tänä vuonna Tanskasta. Ja haetaan nyt sitten lisää hieman pääomaa ja hartioita toteuttaa tätä kasvustrategiaa jatkossakin. Ja totta kai panostetaan myös sitten edelleen tuotekehitykseen, myyntikanaviin ja tuotantoon yrityskauppojen lisäksi. Upea menestystarina. Kiitos. Kiitos Mikko. Maanrakennusalan toimijat panostavat tehokkaan kaluston lisäksi myöskin ammattitaitoisen henkilökunnan koulutukseen, mistä seuraavassa lisää. Vuosia tutustuttu hyvissä uutisissa maanrakennusalalla koneisiin, laitteisiin ja työmenetelmiin, mutta tokihan tällä alalla tarvitaan myös henkilökunnalle koulutusta ja sen tiimoilta ollaan täällä Klaukkalassa VJ Maa-aineksella. Täällä on käynnissä tänään vähän koulutuspäivät ja käydään vähän kyselemässä tuossa, millaista koulutusta VJ Maa-aines henkilökunnalle tarjoaa. Yrityksessä on siirrytty kaluston puolelta myös vihreämpään suuntaan. Käydään tutustumassa samalla siihen, mitä siellä on tarjolla. Eli te olette aloittanut täällä VJ Maa-aineksella henkilökunnan koulutuksen, tai olette antanut jo pidemmän aikaa, mutta te olette nyt siihen niin sanotusti uuden vaihteen päälle. Mitä se tarkoittaa? Joo, kyllä, että halutaan tosissaan kiinnittää huomiota siihen työntekijöiden työturvallisuuteen ja sitten työssä viihtymiseen ja yritetään sitten toteuttaa työntekijöiden toivomia koulutuksia. Minkä tyyppisiä koulutuksia te olette nyt sitten heille tarjonneet? No ollaan ihan tälleen tulityökortista vesityökorttiin ja sitten just itse asiassa tällä hetkellä meillä menee tuolla tuommoinen sidecombinein muoviputki tämmöinen koulutus, kuinka niitä asennetaan. Ja sitten ollaan ihan lähetetty työntekijöitä, esimerkiksi nyt viimetteeksi oli niin muoviputkistojen hitsauskurssilla.
Ja tämmöisiä kursseja tietenkin näitä nykyään tarvitaan lupia ja kaikenlaisia kortteja joka työmaalle, mutta näillä on varmaan ihan työturvallisuuteen ja töissä viihtymiseenkin suuri merkitys. No kyllä, just näin, että näille pyritään kiinnittää siihen huomiota. Ainakin työntekijät tuntuu olevan tosi kiitollisia ja tulleet innokkaasti mukaan näihin. Niin, kyllähän nuo vaatimukset kasvaa koko ajan. Työmailla täytyy osata muutakin kuin ajaa konetta, eikä sekään ole ihan yksinkertaista työtä. Minkälaista laista koulutusta koneiden käyttöä teillä sitten? No meillä löytyy itse asiassa just nyt on Aveston kanssa esimerkiksi suunnitteilla tämmöinen koulutus. Ja sitten meillä on työjohtajat on koko ajan niin kuin puhelimen päässä, että heiltä pystyy kysyä apua, jos tarvii johonkin koneen käyttöön. Pääsääntöisesti hän on tietenkin tehty helpoksi ajaa, mutta koko ajan tekniikka kehittyy ja tulee lisää sinne. Ja kyllä. Onko tämmöinen koulutus yleensäkin teidän kokoisissa yrityksissä hyvin tyypillistä? No mun mielestä tuntuu, että ei ole. Ja varsinkin ehkä tällä alalla niin ei ole koulutus kyllä niin tyypillistä. Et siinä mielessä pyritään itse olemaan vähän askeleen edellä. Ja ennen kuin lopetellaan, niin teillä on tämä Kramerin täyssähkökone tässä. Ja te olette muutenkin siirtynyt aika paljon vihreämpää tekniikkaa. Niin onko tällä ollut niinku toive vai ihan tarve tuolta tilaajapuolelta? No tällä on ihan ollut tarvetta, että sen saa vuokrattua joko ilman kuskia tai sitten sen saa kuskin kanssa. Ja sitten tosissaan nyt viimeisimpänä ostoksena niin meillä noita pakettiautoja niin ostettiin hybridinä, että saadaan vielä päästöjä pienemmäksi. Hyvä, eli silläkin kannilla te olette kehittymässä VJ-maa-aineksella. Kyllä. Kiitos. Tamtron on ollut aina kehityksen suunnannäyttäjä pyöräkuormaa ja vaaoissa. Käydään Hyvinkäällä katsomassa, miten siellä hyödynnetään tarkkaa punnitustietoa. Saavuttiin Hyvinkäälle maanrakennus P. Örnin työmaalle. Terve Jani. Terve, terve. Minkäsmoinen kohde tämä on, missä te täällä urakoitte? No, tässä on tällainen soranottoalue, missä tehdään betonisoraa lujapetonille ja sitten laastihiakkaa Feskonille. Heidän omistama alue. Me operoidaan tässä, jalostetaan erilaisia betoni- ja laastihiakkoja. Ja tällä hetkellä tuntuu, että materiaaleille on edelleen kysyntää. Kyllä nyt on ollut ihan hyvä buuki kyllä koko syksyn, että on mennyt tavaraa hyvin ja kyllä tässä on saanut tosissaan ihan töitä tehdä. Mistä Sörnin suvun maanrakentaminen aikanaan lähtenyt liikkeelle ja koska? No tänä vuonna 40 vuotta tuli täyteen. Aikanaan isä yhdellä raktorikaivurilla aloitti ja sitten pikkuhiljaa siinä laajentui, että meillä oli pyöräalustainen kaivinkone ja kahteen miehen tehtiin. Ja oikeastaan vasta 2000-luvun alussa niin alettiin vähän seulontaurakointia harrastaa ja sitten pikkuhiljaa alkanut kasvaa sitten tämä bisnes. Nyt meillä on näitä samantyyllisiä träkkiseuloja 4 kappaletta ja kuljetuskalusto on 6 kappaletta. Sora-autoja, 76 tonnisia yhdistelmiä. Pyöräkuormaajia, mitä tässä nyt näkyykin, niin 13 kappaletta kaiken näköisiä eri kokoisia on. Että semmoinen on tämä pieni tarinan alku. Ja te olette sitten tosiaan edelleen vahva perheyhtiö ja veljes kanssa pyöritätte ja isä on edelleen sitten ainakin kattelee mukana touhuja. Joo, mulla on velipoika on täytyy, mä oon nyt ei ole paikalla, mutta se tätä vetää hyvin pitkälle, että se on tässä mukana. Ja sitten mulla on tyttäret on mulla tässä töissä, toinen on konttorilla ja toinen ajaa soraa tonne Helsinkiin. Eli seuraava sukupolvi jatkaa? Joo, toivotaan. Mitäs sitten, kun sulla on noita pyöräkuormaajia, teillä on tässä tällä työmaalla muutenkin runsaasti, niin niissä on tarvittu aina vaakoja. Koska Örnille on tullut ensimmäiset, niin Tamtronin vaat? Mä muistan, että varmaan siinä 2000-luvun alussa, vai oliko se ihan siinä vuosikymmenen loppupuolelle, että ensimmäiset isot pyöräkuormaajat, kun ostettiin ja nämä seulat, niin silloin ostettiin Tamtronin vaakoja. Ja niitä me ollaan käytetty ihan alusta saakka, että niitä oikeastaan pelkästään. Minkämoisia määriä teillä on vaakoja tänä päivänä tuossa kalustossa käytössä? Olisiko niitä 10 Tamtronin vaakaa on noissa kuormaajissa? Meillä on pari semmoista pienempää kuormaajaa, missä ei ole vaakaa ollenkaan. Että 10 niitä taitaa olla. 11. Ja vaalla tietenkin siellä ykkösasia on se, että niin punnitustulos on tarkkaa. Eikö kaikki lähde siitä? No kaikki lähtee siitä kyllä, että se on tarkkaa. Ja nämä on kaikki vakaus hyväksyttyjä myyntikuormaukseen kelpaavia vaakoja. Me määrää jo 3 vuoden välein niitä tarkastetaan ja hoidetaan niitä kuntoon, että niitä saa tehdä ihan. Laskutus perustuu ihan täysin näissä töissä näihin vaakoihin. Eli se tarkka vaaka, mikä on vakaus hyväksytty, niin se tosiaan kertoo sitten suoraan laskutukselle ohjeet ja sitä ei tarvitse enää tarkistella missä. Ei sitä sen koommin tarvitse tarkistella. Tässä nyt varsinkin näissä myyntikuormauskoneissa niin pilvipalvelua käytetään. Se menee suoraan pilveen tonne noin ja sieltä ajetaan raportit viikoittain, mitä on ajettu. Aika paljon on helpottanut tätä meidän toimistotyötä ja kontrollia näihin kuormiin, että aika paljon tämä pilvipalvelu on kyllä jeesannut meitä. Eli sen lisäksi, että Tamtronilla on tosiaan se varsinaiset vaat on tarkkoja ja tehokkaita, mutta tuo nykymoderni teknologia, niin siellä on onnistuttu kehittämään palveluja, mitkä helpottaa urakoittajan arkeen. Kyllä se on aika paljon helpottanut. Kyllä nämä on tosi
tosi mukavia ja helppoja käyttää nämä uudet vaakat, ja niissä on niin paljon ominaisuuksia, niin, kyllä ne on ollut meille ihan todella, varsinkin nämä uuden sukupolven, mitä nyt on viime aikoina tullut, niin ne on todella hyviä ollut. Ja vaikka niissä on pilvipalvelut ja langattomat siirrot ja kaikki mahdollinen, mutta eikö niistä aina vaan silti silloin, kun tarvitaan, niin saa päräytettyä vanhan kunnon printeri vaakalapunkin? Kyllä saa ilman muuta, ja sitäkin vielä joudutaan jonkun verran tekemään, mutta ei nyt pikkuhiljaa yritetty siirtyä kokonaan, että olisi täysin laputonta, mutta kyllä niitä vielä jonkun verran meilläkin tehdään. Että. Ja onhan se varmaan sitten, että vaikka on tarkkoja kavereita, niin siinä kumminkin se inhimillisen virheen mahdollisuus katoaa olemattoman pieneksi, kun se on automaattinen koko tiedonsiirto. No näin on vaan, kun tuolta oikein tiedot muistaa näpytellä kuormatessaan, niin. Ja sen pystyy vielä sittenkin, kun väärin on mennyt, niin ne pystyy vielä koneella tuolla toimistolla niin muuttaa vielä, että jos on tullut väärä asiakas tai väärä laatu, niin se ei ole mikään ongelma. Niin WhatsApp-viesti toimistolle, niin se muutetaan sinne järjestelmään heti, korjataan, jos on käynyt joku virhe. Kuinka sitten yrittäjäveljekset, niin meneekö firman pyörittämies kaikki aika? Ehtiikö ikinä enää nautiskella koneena jostain? Kyllä sitä aina välillä, aika harvoin ne antaa mua ajaa. Kyllä mä aina välillä olen käynyt vähän tuossa ajelemassa, että tuossa syöttökoneellakin niin on käynyt vähän tuurailemaan välillä kahvitaukoihin, mutta ei ne anna mun paljon ajella. Kyllä melkein menee ihan muissa töissä toi aika ihan nykyään. Mukavampi se olisi ajella, eikö olisi? No olisi, kyllä mä sanon, että helpommalla pääsis, kun sais vaan ajaa. Oletko sä itse kokeillut noita Tamtronin vaakoja, näitä uuden sukupolven yhtä? No oon mä kokeillut sen verran, että mä yksi päivä tein pari myyntikuormausta tuossa, niin kyllä se onnistui. Kyllä mä joudun yhden puhelun ottaa eka, että mä varmistuin, mutta kyllä se siitä sitten lähti. Mä oon enemmän käyttänyt niitä vanhoja, mitä oli aikanaan ne yksinkertaiset, ne oli enemmän hanskas. Mutta kyllä tämä uusikin, niin se oli minuutin melkein perehdytys, niin mä sen hanskasin kyllä. Niin, se oppii siltä, mutta käydään katsoa, sulla on tuolla ammattikuskeja ja silti pyöräkuormaan puikoon, niin otetaan sieltä sellainen viimeisin käyttäjäkokemus. Mennään Mattia vähän haastattelen, se voi kertoa lähemmin. Niin. Näin tehdään. Ja saatiin lennosta vauhdikas mies Matti tänne haastatteluun. Sä tässä Volvon pyöräkuormaajalla syötät ja kannat tavaraa. Joo, kyllä. Mitäs tossa, kun Janin kanssa juteltiin vähän vaaoista, niin sulla on tässä sun Volvossa niin tuo uuden sukupolven Tamtronin vaaka. Joo, kyllä. Minkämoinen oli totutella siihen tähän uuteen versioon verrattuna edelliseen? Eli tää on tosi selkeä, että tässä on, saat 4 lajiketta tohon ja pystyt lennosta muuttaa lajikkeita tästä näin ja lastaukseen pääsee täältä näin nopeeta ja tosi selkeä käyttöinen. Niin, että niin. Hyvä on muuttunut paremmaksi, että on, vaikka on tullut paljon teknologiaa, niin ei ole mennyt vaikeammaksi. Ei ole, kyllä on todella helppo käyttää, nopea ja kuski ystävällinen. Ja mitenkäs sitten, kun sä ajat tällä ammattikaveri, niin vaikuttaako toi vaaka sun ajamiseen? Joudutko sä miettimään ajamista, että nyt mä käytän vaakaa? Ei joudut, tuo on niin selkeä ja helppo käyttäminen. Ja sehän hoitaa punnitukset automaattisesti, että sun ei tarvi nappia painailla eikä kuittailla eikä. Joo, kyllä. Että se on täysin automaattinen punnitus. On, joo. Ja sitten kun se tieto tulee tosiaan tohon, niin sehän singahtaa siitä sitten pilveä ja teidän laskutuksen porukalle ja homma joo. Lähtee siitä eteenpäin. Joo, kyllä. Ja sitten sulla on kumminkin täällä vielä tuo printerikin, niin otetaanko jonkin verran vaakalappuja? Joo, eli kuormista tehdään vaakalaput ja annetaan kuskeille. Joo, että vähän niin kuin varmistukseksi vielä. Joo, se on sitten, jos eri asiakkaita käy, niin niille jää kans kopio siitä. Meillä lähtee laskutukseen suoraan. Joo. Ei mitään, lähden nautiskelemaan Volvolla ajelusta, Jani. Teet tarkkoja punnituksia, niin asiakaspalvelu pelaa. Joo, kyllä. Kiitos. Jos, kiitos. Kun tarvitaan lisälaitteita työkoneisiin, niin kannattaa suunnata Real Machinerylle Lempäälään, mistä löytyy tuotteet heti matkaan. Hyviä uutisia saapui Lempäälään ja Real Machinerylle. Realihan on tunnettu siitä, että lisälaitteita löytyy paljon ja paljon suoraan varastosta. Jarno, mitä teillä tällä hetkellä on varastossa? Hyvää päivää, Taneli. Meillähän on hito hyvä tilanne nyt näiden esimerkiksi Demarekin purkulaitteiden kanssa, että meillä on kouraa ja pulveria ja sen semmoista tässä hylly piukassa sitä varten, että asiakkaat tulee jonossa ostaa niitä, että ei muuta kuin tänne päin. Demareken lisäksi niin katoin tuossa sisällä, että lätkiä löytyy hyllystä kanssa aika kiitettävä määrä. Mitä ammaneita teillä on nyt suoraan asiakkaille varastossa? No juu, se on, siinä on kanssa varauduttu semmoiseen saatavuusongelmiin ja otettu niitä vähän tuohon meillä hyllyyn, että siinä on 70 ja 600 kilon välillä saa valita ihan mielensä mukaan, on bensamoottorista ja dieselmoottorista ja hydraulivetosta ja remmivetosta, että versioita on kyllä, että siitä ei jää kiinni meillä. Kuinka te olette valmistautuneet talven tuloon täällä lisävarustepuolella?
Joo, kyllä se niin kuin viime talven perusteellakin niin jäi mieleen, että routakoukkuja ja vasaroita pistettiin kyllä jumalaton määrä maailmalle. Ja tänäkin vuonna sitä odotellessa, kun se ensimmäinen pakkasviikko tulee, niin me ollaan otettu routakoukkuakin meille hyllyyn sillä tavalla, että ei tarvitse sitten muuta kuin toimittaa, kun se kausi alkaa. Varmasti kohta loppu noinkin, mitä siinä pihassa nyt tällä hetkellä on. Ja nyt kun lunta sataa vähän päälle jo ensimmäisiä lumia, niin varmasti löytyy myös lumitöihin tavaraa. Kyllä on, kyllä näin on, että se on viime aikojen trendi ollut, että niin kuin pelistä näkee, että tässä on auratarjouksia tehty villisti, mutta auroissa on vähän semmoinen, että niitä on niin monta versioa kuin on tilaajaakin, että mennään noiden meidän yhteistyökumppaneiden kautta pääosin niiden kanssa. Mutta ei muuta kuin tarjouspyyntöä vaan sisään, niin kyllä se siitä lähtee. Hei, ensi viikolla on Black Friday. Mitenkäs Realilla ja Vihuri teknisellä kaupalla on varauduttu ensi viikon tapahtumiin? No kyllähän se näin on, että se on huomioitu kyllä meilläkin. Ja pitkin ensi viikkoa oli tarkoitus pudotella päivittäin semmoisia tarjouksia, että on ihan oikeasti Black Friday-tarjouksia, että ei ole sinne päin pelkästään. Eli kannattaa suunnata teidän sivuille ja someen, niin sieltä löytyy? Joo, jos niin kuin alalla on, niin kyllä kannattaa seurailla somea nyt lähitulevaisuudessa. Selvä, kiitoksia paljon Jarno. Kiitos paljon. Tamtronilla on puolen vuosisadan hieno historia ja loistava tulevaisuus, mistä jutellaan seuraavaksi pääomistaja Pentti Asikaisen kanssa. Nyt kun on tosiaan oltu lähetyksessä Vaakojen maailmassa ja Tamtronin maailmassa, niin otetaan haastattelu Tamtronin pitkäaikaiselta omistajalta Asikaisen Pentiltä. Terve! Terve! Mistäs aikanaan Tamtronin tarina alkoi? So, noin suurin piirtein 50 vuotta sitten samoihin aikoihin marraskuun alussa niin Tamtron on perustettu ja siitä on tultu tosiaan 50 vuotta takana ja yritys on kansainvälinen markkinajohtaja, näyttää suuntaa tässä punnitustoimialalla. Me ollaan nyt päästy tuohon 36 miljoonan liikevaihtoon ja meillä on 9 omaa maata, jossa meillä on yhtiöt, joissa oman toiminnan kautta toimintaa harjoitetaan ja sen lisäksi on vielä 60 partneria ympäri maailmaa. Eli Tamtron on kotimainen sinivalkoinen yritys, mutta erittäin kansainvälinen. Koska Tamtronin kansainvälistyminen aikana alkoi? Se on alkanut ihan heti ensimmäisenä vuosina. Et silloin 72 jo lähti vienti Saksaan liikkeelle. Ja sitten tavallaan kun itse tulin mukaan 93, niin yritys oli jo kansainvälisillä markkinoilla. Ja siitä saatiin jo sitten 99, saatiin Puola ja Tsekki, johon tuli omat tytäryritykset. Ja sitten 2000-luvun alussa Ruotsi. Ja sen jälkeen on Saksasta ostettu yritys. Ja nyt ostettiin vuosi sitten Norjasta yritys. Ja tänä vuonna jo kerittiin ostamaan Tanskassa keväällä tuossa yksi yritys. Että siitä noin 9 maata on meille tähän tulleet. Ja silti edelleen niin tuotanto, tuotekehitys, valmistus, se on ja pysyy Tampereella. No se on näin. Ja tosiaan tietysti kotimaiset asiakkaat on meille erittäin tärkeät. Me saadaan täältä suuntaviivoja siihen, että mihinkä suuntaan meidän pitää toimintaa kehittää. Ja sitten sitä kautta sitten kotimaiset asiakkaat tuo paljon meille arvoa siihen, että mitkä on ne asiakastarpeet. Vielä sanoisin tuossa esimerkkinä, että tuotiin jo 90-luvun alussa ensimmäisenä koko maailmassa dynaaminen pyöräkuormaajavaaka markkinoille. Ja siinähän oli sellainen juttu, että asiakkaat Suomessa alkoi puhumaan siitä, että materiaalit, maa-ainekset, tiesuolet pitää saada punnittua. Ja lähdettiin kehittämään. Aluksi ne oli staattisia, piti pysäyttää, mutta 90-luvun alussa jo saatiin dynaaminen, eli liikkeen aikana punnitseva pyöräkuormaajavaaka. 94 saatiin sille jo vakaushyväksyntä, eli se kelpasi kaupalliseen punnitukseen. Se oli sinä aikana erittäin kova juttu ja saatiin niin kuin hyvä lähtö tuohon markkinuspuoleen siinä kohtaa. Mitäs siellä on sitten kilometripylväitä puolen vuosisadan aikana muuta? Dynaaminen punnitus, pyöräkuormaat yksi. Heitäs pari muuta sellaista, mitkä on jäänyt oikein pysyvästi mieleen. No ne jäänyt pysyvästi mieleen. Saksan markkinoilla 2004 Bauma-messuilla lanseerattiin myöskin ensimmäisenä maailmassa pilvipalvelu, joka oli raportointipilvipalvelu. Ja sieltä kuitenkin niin kuin tavallaan päästiin siihen vaiheeseen, että kun esimerkiksi pyöräkuormaajassa kuorma punnitaan, niin ei mitään muuta kuin paino nappi ja printeriin, niin itse asiassa sinne toimiston päähän ilmestyi sitten se sama kuitti. Ja siitä se oli sitten kätevä laittaa laskutukseen. Sitten kun mennään vuosia eteenpäin, niin on tietysti metsäpuolelle päästy paljon tekemään hommia. Metsäteollisuus on tietysti meille tärkeä asiakaskunta koko ketjun osalta myöskin kuljetus. Ja miksei se metsä itsessään jo metsästä puun eruu ja korjuu. Meillähän on hyvät vehkeet myös siihen ajokoneeseen, puuautoon tietenkin terminaaleissa, materiaalikoneisiin, pyöräkuormaajiin ja tietysti autovaat, ne on tärkeä osa tätä kokonaisketjua. 7 kertaa tyypillisesti puu käy Tamtron vaalla siitä, kun se sieltä kannolta lähtee siihen, että se on jossain sahatavarana nipussa.
kotimaa on meille, Suomi on kotimaa ja se on tärkeä meille ja tähän panostetaan, mutta tietysti se, että saadaan tuonne pitkin maailmaa tätä Suomessa suomalaisten asiakkaiden avulla kehitettyä teknologiaa vietyä, niin se on tietysti mielestäni erittäin hieno asia ja tärkeä myös Suomen kansantaloudelle, että tällaisia teknologiayrityksiä Suomessa syntyy, pärjää ja kehittyy. Ja tämän viikon kuuma uutinen on tietenkin se, että Tamtron tavoittelee listautumista pörssiin. Mitäs tapahtuu, jos listautuminen onnistuu? Hyvä kysymys. Tämä on niinku tosiaan silleen, että itse ajattelin, sanon tuohon alkuun, että itse ajattelin kuitenkin olla merkittävässä roolissa myös jatkossa, että tässähän ei ole itsellä osakemyyntiä, että mä uskon tähän hommaan niin valtavasti, että ei ole osakemyyntiä ja omistus jatkuu kuitenkin merkittävänä. Ja tuossa haetaan sitä, että saadaan nyt myöskin lisää omaa pääomaa tämän yhtiön kansainväliseen kehittämiseen, tuotekehitykseen, uusiin ratkaisuihin, mitä me kehitetään, niin tähän asti on aika pitkälti toimittu niin kuin niillä varoilla ja tällä pääomalla, joka on ollut käytettävissä sitten yrityksen niin kuin oman tuloksen ja jonkun verran tietysti pankkirahoitusta on käytetty, mutta jatkossa kun saadaan siihen vielä oman pääoman ehtoista rahaa, niin uskon, että tuo kehitys jatkuu hyvänä. Meillä on sellainen tilanne, että me ollaan tässä viimeisen 30 vuoden aikana niin 30-kertaistettu tämä Tamtronin liikevaihto. Ja eikä tuossa on nyt sitten, kun saadaan omaa uutta pääomaa, niin mahdollisuus vielä vähän tahtia kiristää, jos voisi niin sanoa. Ja tosiaan niin isommaksi ja kovempaa kansainvälistymistä muuta, mutta silti hyvin maanläheisesti, että Tamtron ihan tunnetaan Suomessa ja maailmalla muun muassa siitä, että olette ihan kaikilla konepäivillä ja messuilla, niin löytyykö Asikaisen Pentti ja kumppanit jatkossakin, niin ihan jokaisesta kissaristiäisestä. No ihan mielellä. Tämähän on ihan etuoikeus päästä näille messuille ja nähdä asiakkaita ja tuttuja ja ei mitään muuta kuin samalla tavalla tässä jatketaan. Ei tässä homma sinänsä muutu mihinkään. Erittäin kiinnostuneita ollaan siitä, että mitä meidän toiminnasta sanotaan ja mitä asiakkaat on mieltä ja mitä uusia ideoita sieltä tulee. Ja sitten yritetään parhaamme mukaan niitä kehittää ja saada tarpeet tyydytettyä, mitä kentältä tulee. Tämä oli kyllä todellakin niin nimenmukaisesti hyviä uutisia Tamtronilta ja ei muuta kuin onnittelut listautumisesta ja tsemppiä tulevaisuuteen. Kiitoksia paljon hyville uutisille ja Janne sinulle. Ennen kuin mennään mainostauolle, niin käydään tutustumassa paikkaan, missä kehitetään maailman johtavaa punnitusteknologiaa. Markus, sä vastaat myynnistä ja markkinoinnista, eikö vaan? Joo, terve Helena ja tervetuloa munkin puolesta. Tosiaan Ritalan Markus on ollut reilu 5 vuotta Tamtronissa ja myynti, markkinointi ja tuotehallinta mun vastuulla. Ja täällä Tampereella meitä on 10 myynnin ja markkinoinnin ammattilaista ja koko konsernissa meitä on vajaa 40 myynnin parissa. Ja tuotekehitys myös vahvasti täällä. Kyllä, ja sitä varten se on tärkeää työtä, että kehitetään asiakkaille nimenomaan heidän tarpeisiin tuotteita. Ja meillähän on koko konsernissa yli 20 tuotekehityksen tekijää niin softa- kuin rautapuolella, että meillä on mekaniikkasuunnittelua ja ohjelmistosuunnittelua, mutta mennään tutustumaan. Joo, tuolla porukalla varmasti tuotteet on hiottu huippuunsa. Päästäänkö me nyt ihan oikeasti vaakamaailman salatuimpaan mestaan? Mennään tsekkaan. Käydään katsomassa. Eli täällä ne taiat tapahtuu. Mitkä on sellaisia kantavia teemoja tällä hetkellä tuotekehityksessä? No, jos me aloitetaan vaikka mekaniikkasuunnittelun puolelta, niin käydään jututtaa Arttua, että tänään lähetyksessä Pölläsen Pekka Adolflahdalta, niin Arttu on parikymmentä materiaalikone vaan anturia suunnitellut Pekalle. Et käydään jututtaa. Okei, käydään ihmeessä. Täällä välissäkö? Kyllä. Mitäs täällä tapahtuu? Anteeksi, häiriö. Eipä mitään. Täällä Akseli Anturia tällä hetkellä suunnitellaan konekreinsin suuntaan. Okei. Mites kauan tällaista suunnittelutyötä tehdään? Mitä sen sanoisi, että päivän verran tämmössä yleensä menee. Joo. Että saadaan sitten tuotantoa sitten kuvat eteenpäin. Vau, ei häiritä sua enempää. Kiitos näistä. Kiitti Arttu. Sitten seuraava etappi. No mitäs muuta? Nyt tultiin ainakin sellaisen pöydän ääreen, että mä en uskalla hirveästi mihinkään koskee. Täällä on koodarit jättänytkin terveisiä. Kyllä. Eli tosiaan raudan lisäksi ja mekaniikkasuunnittelun lisäksi tässä näkyy meidän viimeisintä vaninäyttöä ja siihen liittyvää softaa. Eli itse suunnitellaan myös ja valmistetaan kaikki näyttölaitteet ja
ja myös tosiaan tämä kaikki ohjelmista tuonne sitten näihin näyttöihin tai sitten tämä OneCloud, minkä päälle kaikki muu rakentuu tänä päivänä. Ja tosiaan meillähän on näitä ohjelmistosuunnittelijoita täällä, mutta näyttää olevan aika moni etäkonttorilla tänään. Joo. Hommissa. Lähetetään sinne etäkonttoreille terveisiä ja nyt näyttää seuraavat osastot kyllä niin salaisilta, että kameramiestä ei ainakaan uskalleta sinne päästää. Näin on. Joten nyt te arvoisat katsojat siirrytte mainostauolle. Jo vuosien ajan rakennustyömailla on liikkunut huhu miehestä. Kaikkien aikojen kovimmasta konekuskista. Villeimmissä tarinoissa miehellä on yliluonnollisia voimia. Jotkut sanoo, että mies tietää mursketta tunnustelemalla ja maan värähtelyä kuuntelemalla, milloin kuorma on saapumassa työmaalle. Minuutin tarkkuudella. 8 minuuttia. Hän on konekuskien konekuski. Legenda. Tervetuloa takaisin tänne Vaakamaailman keskukseen Tamtronille. Seuraavaksi jatketaan lähetyksessä metsäalan hyvillä uutisilla. Adolf Lahti Yksipila Oy hyödyntää Tamtronin vaakateknologiaa laajasti metsäteollisuuden prosesseissa ja materiaalin käsittelyssä, mistä saamme kuulla seuraavassa lisää. Tultiin tänne Koskisen sahan tukkiterminaaliin Järvelään ja täällä on Adolf Lahti Yksipilan toimitusjohtaja Pekka Pöllänen. Terve! Terve Janne! Siinä teidän kone kantaa tukkia sahan pöydälle. Te operoitte täällä Kärkölässäkin vahvasti. Joo, me operoidaan tässä Kärkölässä, että kaikki ne Adolf Lahti operoi tällä hetkellä niin noin 20 eri toimipisteessä eri puolilla Suomea. Että Hanko on eteläisin paikka ja läntisimmät on tuolla Pori-Rauma-akselilla itäisin, missä ollaan Sotkamossa kautta Savonlinnassa ja pohjoisin on tuolla Tornion korkeudella, että kaikkinensa meillä on semmoinen 400 erinäköistä koneyksikköä tänä päivänä asiakkaiden vaatimusten mukaan räätälöityä kalustoa, niin kuin toi taustallakin pyörivä 350 Volvo koko nippukoneella vaakalaitteistolla on varustettu ja kaikkinensa meillä on tänä päivänä niin töissä semmoinen lähemmäksi 150 henkeä, liikevaihto viime vuonna vähän vajaa 30 miljoonaa euroa, että ollaan tämmöiseen Suomen yhteen suurimpaan perheyritykseen KVH-konserniin kuuluva yksi yritys. Ja Adolf Lahti on tunnetusti todella vahva näissä metsäteollisuuden operoinnissa, mutta mitäs kaikkea muuta materiaalin käsittelyä te suoritatte? No me suoritetaan aika laajalla skoopilla materiaalin käsittelyä, että noin on metalliteollisuudessa, akkukemikaaliteollisuudessa, sitten tietenkin että noin on metsäteollisuudessa tätä raaka-ainepuolta sekä valmiita tuotteita. Sitten meillä on laaja vuokrakonefliitti satamissa, toimitaan siellä ja sitten on asiakkailla myös eri teollisuuslaitoksilla erinäköistä vuokrakonefliittiä, että oikein suoranaista identtistä kilpailijaa ei Suomen markkinoita löydy. Eli ihan omat kuviot voi ihan sanoa. Ihan omat kuviot, se on aina hyvä kulkea vähän omia latuja. Ja Adolf Lahden nimi monta kertaa herättää positiivista kummastelua. Adolf Lahti varmaan tulee perustajasta, mutta mitä tarkoittaa se Yksipila, mitä tuolla maakunnassa ihmetellään? No joo, Yksipila on paikka tuolla Kokkolassa, että ne Kokkolan sataman kupeessa vanha historiallinen paikka, että Yksipihlajan satamastahan ollaan puhuttu Kokkolassa pitkä aika ja että noin, siinä että noin, Yksipihlajan niminen saari alun perin tainnut olla että noin, siinä Kokkolassa, mutta että noin, nimi juontuu sieltä, että paikallisella murteella Yksipila. Eli Kokkolassa tiedetään mitä tarkoittaa? Kokkolassa tiedetään mitä tarkoittaa, Kärkölässä ei. No nyt jatkossa tiedetään täälläkin. Kuinka sitten kun niin te käsittelette valtavan määrän materiaaleja, niin eikö punnitus ole siellä kumminkin koko prosessissa niin yksi tärkeimpiä asioita? No punnitus on yksi tärkeimpiä asioita, että erittäin laajatta noin on, niin valikoima meillä on Tamtronin erinäköisiä vaakoja materiaalin käsittelykoneissa, pyöräkuormaajissa, highlifteissä ynnä muissa, että noin asiakasvaatimusten mukaan tehdään ihan kaupallista punnitusta isoilla materiaalin käsittelykoneilla. Mantsisen 120 löytyy muun muassa vaaka ja tuolla taustalla
työskentelemässä 350 Volvossa, suoritetaan vastaanottomittausta tässä Kärkölässä. Ja tämä vaakaus on semmoinen, että markkina kasvaa koko ajan, että asiakkaat haluaa entistä enemmän olla tietoisia materiaalivirroista, että miten tavara liikkuu ja minkälaisia tonneja missäkin vaiheessa prosessia ja toimitusketjua liikkuu. Eli voi sanoa, että kullanarvoista tietoa kerätään, ja Tamtronin vaaoillahan tieto saadaan sitten singautettua pilveen. Onko teillä näitä palveluita Joo, käytössä? Joo, meillä V-Nexus-palvelu on käytössä, eli pilvipalvelua hyödynnetään itse paljon, ja sitten on asiakkaille jaettu tunnuksia myös sinne, että asiakkaat pääsevät omaa prosessiansa siltä omalta segmentiltä tarkastelemaan. Eli kun vaat on tunnetusti tarkkoja käyttää, niin eikö se tänä päivänä ole just se data, mitä kerätään ja kuinka sitä jalostetaan ja pilve siirrellään, niin se on vähintään yhtä ratkaisevaa kuin hyvä rauta siellä vaan päässä. Se on juurikin näin, että on käytössä tätä Tamtronin vanhempaa mallia, missä on tämä käyttöpääte erillinen, tämä sininen laatikko, ja sitten on PowerPC-vaakoja, mitkä on sitten PC-taustalla pyörii siellä, niin kaikkinensa taitaa tämmöinen 40 kappaletta tänä päivänä olla vaakoja. Se on kyllä kova määrä. Paljonkos muuten Adolflahdella on yhteensä erilaisia koneyksiköitä? Koneyksiköiltä suoraan, ja sitten kun lasketaan kaikki peräkärryt ja tämän kaltaiset välineet, mitkä pyörillä takateloilla liikkuu, niin taitaa tämän päivän lukema mennä yli 400. Siinä on jonkinmoinen hallinnointi, että se on hyvä ainakin, että punnitustiedot pysyy niin kuin plakkarissa. No joo, me ollaan paljon itsekin panostettu tähän, että meillä on tämmöinen oma kalustohallintasovellus, ja mikä kaikki huollot ja kunnossapidot dokumentoidaan, sekä myös koneiden käyttöä tänä päivänä, polttoaineen kulutusta ja tämän kaltaisia tietoja. Ja kaikki ne saadaan meillä henkilökunnasta, josta semmoinen lähestulkoon 150 henkeä alkaa olemaan töissä, niin semmoinen 1/4 henkilökunnassa on huollon ja kunnossapidon piirissä, eli pyritään olemaan ja ollaankin käytännössä katsoen aika lailla täysin omavaraisia huollon ja kunnossapidon osalta, että kaikki vaihdelaatikkoremontit, moottoriremontit, tämmöiset tehdään itse. Eli vahvaa asiakaspalvelua, siihen panostetaan? Siihen panostetaan, ja asiakaslupaus on kumminkin 24/7 toimia, niin usein se oma huolto ja kunnossapito on se ainoa mahdollisuus, millä toimitaan. Kuinka sitten, kun Adolflahdella on asiakaspalvelu tunnetusti tikis ja homma pelaa, niin kuinka Tamtronilla vaakatoimittajalla, minkämoisia kokemuksia sieltä on asiakaspalvelusta? No kyllä, kiitoksia. Hyvää palvelua ollaan saatu sieltäkin, että Tampereeltahan löytyy kaikki varaosat ja käyttäjätuki, että arvokkaita tai noin kontaktihenkilöitä siellä, mitkä tiukan paikan tulleenkin neuvovat, että mitä nyt tehdään. Toki tarvitsee sanoa, että hyvin käyttövarmoja on ollut Tamtronin vaakat. Noilla materiaalin käsittelykone vaakoillakin, missä on riipuke anturit, niin ollaan 1,5 miljoonaa kuutiota punnittu tavaraa, ja ei mitään sen isompia ongelmia ole ollut, että täällä Kärkölässäkin niin vuosittain huolletaan ja kunnossapidotaan ja tarkastetaan Tamtronin toimesta vaakat tuossa kesälomaseisokin aikaa, ja katsotaan, että ne toimii. Ja kontrollipunnit, jossa meillä on jokapäiväinen rituaali täällä, että tuolla oikealla näkyykin punainen kontrollipunnus paino, missä noin kuljettajat sitten aina kello 23.00 niin punnitsee päivittäin vaakan. Joo, eli sen voi sanoa, että tuo puoli on kunnossa. Mitä lyhyesti tähän loppuun, niin minkämoisilla tunnelmilla Adolflahti lähtee kohti ensi vuotta? Tässä on eletty hyvin erikoisia aikoja, niin uskaltaako yhtään katsoa askelmerkkejä eteenpäin? No kyllä uskaltaa, ja ainahan tulevaisuuteen pitää uskoa valoisin mielin, että toimitusketjuthan muuttuu paljon. Kotimainen puu kautta länsituontipuu tuo uusia mahdollisuuksia meillekin paljon, jotta noin isot volyymit liikkuu siellä, jotta noin täysin ennen kokemattomia ja tekemättömiä, että konsepteja ollaan hyvinkin nopealla aikajänteellä tässä luotu, ja junakuljetus kotimaassa tulee raakapuun osalta kasvaa merkittävästi, ja siellä uusia urakointimahdollisuuksia myös meille. Eli isollakin toimijalla niin se joustavuus ja reagointi muutoksiin, niin se on ykkösasia tämän päivän maailmassa. Se on ihan elinehto, että asiakkaaltahan tulee vaatimuksia meille suunnilleen vuorokauden varoitusajalla, ja siihen pitää olla aina valmiina, että sen suhteen. Kiitos Pekka, tämä oli mukava keskustelu materiaalivirroista ja teollisuuden kuulumisista. Kiitoksia Ammattilehti. Hännikäisen Pekka ajaa täällä Adolflahden pyöräkuormaajaa Kärkylässä. Terve! Terve, terve! Minkämoista hommaa pyöräkuormaajakuskin duuni näin niin kuin tukkikentällä? Tämä on niin kuin ainakin tässä purkukoneen hommassa niin aika monipuolista hommaa. Ja minä ainakin itse olen tykännyt tästä hommasta. Mitä sitten, missä puutavara vaakaa tarvitaan tässä hommassa? Mitä tuolla vaalla tehdään täällä tukkikentällä? Tällähän vaakataan niin kuin toi autoista tulevat kuormat, niput vaakataan, ja sitten tuonne koivualtaaseen laitetaan noita nippuja, niin täytyy vaata. Eli joka puu punnitaan? Käytäs kattoon kyllä. Että. Mitäs Tamtronin vaaka, niin minkä monen on kuskille käyttää?
Tämä on ollut kyllä tosi yksinkertainen ainakin minulle. Mä oon vasta vuoden verran tässä ollut hommissa, että hyvin on ainakin oppinut tämän. Että ettei hidasta ainakaan työntekoa? Ei hidasta, että kyllä hyvin on päässyt sisälle tuo homma. Että hyvä, ei mitään, niin rupea syöttämään sahaa, ettei linja pysähdy. No, täytyy alkaa laittaa puuta pöyhytään. Niin. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kun kelit kylmenee, niin puhdas kotimainen metsäenergia pitää talot lämpimänä. Sen tuotannossa tarvitaan tehokkaita koneita, jollaisia kävimme katsomassa Vierumäellä. Bioenergiapuolella on nyt kova vauhti päällä ja ollaan sen asian tiimoilta täällä Vierumäellä. Family Timberi, sanoisiko sopivan kokoisella energiapuulaanilla tässä Ylijoelta Olli. Teillä on nyt tässä ajossa niin tämä teidän uusi Sennebugenin 821E näyttää ajossa melko tehokkaalta laitteelta ja pystyy nyt hyvin syöttämään tuota teidän Vermeerin 6800. Joo, erinomainen laite on. Hyvin pysyy perässä. Katoin, että kauas tämä teillä on ollut ajossa? Se on loppukesästä jostain vajaa 600 tuntia. Ja hyvin on palvellut? Joo, joo. Ihan hyvä kone. No joskus aikaisemmin on tutustuttu tähän 6800, mutta nyt se tosiaan pääsee oikeuksiinsa, niin onko joku sen kokoinen kampo, että ei näe, ettei vielä ehdi mättämään tällä Sennebugenillakaan? Kyllä juuri pysyy perässä, mutta vaikeata tahtoa olla. Nyt näytti olevan kauhamiehelläkin, konemiehelläkin täys työ tuossa kauhaa täyteen. Joo kyllä, kiirettä pitää, sehän on hyvä. Minkäs kokoinen työmaa täällä on? Täällä on puuta, on pilvin pimeä ja lisää ajetaan koko ajan. En osaa kuutiomääristä sanoa, mutta jonkun aikaa tehdään tässä ja sitten raihdetaan jo. Minkälaisia muuten tuotosmääriin tuolla teidän komponaatiolla nyt pääsee, niin tuntitasolla oletteko yhtään mitannut? Se riippuu monesta asiasta, mutta varmaan jossain 350 kuution tuntipaikkoilla. Ja siltä se vähän vaikuttaa, kun tässä kattelin ihmeissäni, että tuommoinen kasa hupeni tuosta vierestä, niin kuin, ei paljon pistä hanttiin. Onko tuolla yläilmoista parempi lastata kuin alempaan? Kyllähän tuolta ylhäältä on hieno lastata, kun näkee mitä tekee. Ja eikä mitään ihmeellisyyksiä tuolla kasansajassa ollutkaan? Ei, kiviä jotain joskus jollain työmaalla, ei hirveästi. Varmaan tuo Sennebugenista näkee nekin sitten paremmin. No joo, tietysti. Sitten ei tarvii olla tuolla murskan kanssa tai niin, tempoamassa sillä lailla työmaalla, niin näkee tavarat sieltä. Niin on. Mites tällaisen telahallustaisen käyttö, niin tää kuitenkin siirto vie jonkun verran kapasiteettia tuolta kuljetuspuolelta, niin saatte sitten vähän omivoimilta liikkumaan? Joo, omalla lavetilla se kulkee jo, niin kuin murskat ja kaikki muukin. Et menee sitten ketjuna perille ja töihin vaan. Niin on, niin se menee. Mimmonen tommonen Sennebugenin 821 on nyt sit kamppeena, kun soit jo 600 tuntia sillä ehtinyt työntää? Kyllähän se hieno kamppeena. Kyllä sillä hieno töitä tehdään. Että ei oo mitään ollut semmosia muutostoiveita tullut? Ei oo tullut ja sitten jälkimarkkinointi pelaa hyvin, jos on jotain kysyttävää, niin tulee vastaus. Se on kiva kuulla. Me päästetään sut jatkaa kasojen pienentämispestä ja lähdetään seuraavien uutisten pariin. Kiitoksia. No, niin, kiitoksia. Seuraa tärkeä tiedotus, nimittäin ensi viikon perjantaina 25. päivä marraskuuta Hankasalmella tärähtää, kun TMK-konepäivä starttaa kello 12.00. Kyseessä on jo kolmas vuosi, kun TMK järjestää oman tehtaan ympäristössä TMK-konepäivän ja tänä vuonna esittelyalue on suurempi kuin koskaan aikaisemmin. Konealan huipputoimijoita on kattavasti paikalla esittelemässä tarjontaansa ja TMK totta kai isäntänä näyttää mallia. Työnäytöksissä näytetään tänä vuonna energiapuun matka pusikosta hakkeeksi ja aina lämmöksi saakka. Nähtävää ja koettavaa on todella paljon ja kun tarjoilukin pelaa, niin kannattaahan sitä todellakin lähteä paikan päälle. Ammattilehti on menossa mukana ja tuottaa tapahtumasta hyviä uutisia lähetyksen, mikä tulee ulos vielä samana iltana, eli muista pysyä kanavalla. Metsäenergia-alalla on ihan mahtava draivi päällä ja alan yrittäjät investoivat uuteen kalustoon.
käydään katsomassa, millainen laite saapui alkuviikosta Vuosaaren satamaan. Hyviä uutisviikko alkaa täältä Vuosaaresta. Ollaan niin sanotusti hakkuriasioilla. Meillä on tässä Puolaisen Jukka ja Mikko Alamettälä. Morjes. Morjes. Terve. Tänne olisi uutta hakkuria saatu Suomeen ensimmäinen lajissaan, tämmöinen 922 Jentsi. Miten se ero tästä teidän entisestä mallista? No, vanhempi malli oli tyypiltään HEM820 ja se mallinimike juontaa juuri tuon syöttöaukon korkeudesta. Eli siinä vanhassa oli 820 milliä, niin tässä uudessa on 922 milliä. Ja tämä malli on 922. Minkälaista etua se tähän hakkurikäyttöön sitten tuo tämä 10 sentin korotus? No ihan valtavahan se ei, Suomessa ei niin suuria puita valtavasti ole, mutta saattaa siellä joku tyvilaajentuma olla, mikä olisi jäänyt vanhassa menemättä ja tässä se sitten menisi. Tuo, sen sijaan niin kuin isompi etu tuossa yläsyöttörullassa on semmoinen asia, että se liikkuu nykyään lähempänä sitä rumpua. Ja sillä haetaan parempaa hakkeen laatua, eli se tukin loppupätkä, kun pääsee sieltä yläsyöttörullan alta pois, niin se pätkä jää niin sanottuun vapaaseen tilaan ja se voi sitten kääntyä pystyyn tai poikittain ja siitä tulee epämääräisen muotoista ja kokoista haketta, että mitä kauemmin siitä pidetään kiinni, niin sen parempaa haketta. Eli nyt tulee niinku tasalaatus kuin Lego-palikkaa sieltä. Kyllä, melkein selluhaketta, mutta ei ihan. Että ei kaukana olla kuitenkaan. Kaukana ei olla. Mites Mikko, onko tämä auto näyttää suoraan ajovalmiilta, mites tämä, lähteekö tämä teille heti töihin? Kyllä se sitten lähtee, kun saadaan ammutusjärjestelmät laitettua ja vepastoon. Että muuta ei tarvii? Ei ainakaan pitäisi sitä, katsotaan nyt sitten, että me reenataan. Mites teillä, onko Manni muuten kuorma-autona, niin teille tuttu peli? Joskus on ollut pari kuorma-autoa. Nyt on sitten Jensin kanssa, niin tuli siihen sitten alle. Tässä on aika tilavan näköinen toi hytti, niin onko se päässyt siihen varusteisiin vaikuttamaan? No eipä oikein juurikaan, että. Mutta ei varmaan tarvinnutkaan, kun sen verran valmiilta näyttää paketti. Näinpä juuri. Ei mitään, me toivotetaan Jentsille uusia ja hyviä hakepaikkoja. Selvä, kiitos. Kiitos, kiitos. Hyviä uutisia palaa Alaku Oy maanalustalle asennettu Jens-hakkuri käyttökokemuksia myöhemmin, kunhan veljekset saa sen tuonne käyttöön ja tosi toimii. Koneissa tarvitaan hydrauliikkaa ja sitä saa Have Finlandilta, joka panostaa vahvasti asiakaspalveluun. Hyviä uutisia on saapunut Havelle ja Veera, Have kasvaa ja kehittyy ja teillä on uusia työntekijöitä. Ketäs teille on nyt hankittu? No me ollaan saatu Mikko Hirvonen tänne meille ostajaksi. Eli mitä Mikon työtehtäviin pääosin kuuluu? No ostoa ja kaiken maailman projektihallintaa ja tuotehallintaa, että saadaan homma toimii vielä paremmin. Ja lisäkäsiä ollaan tarvittu ja onneksi saatiin Mikko meille. Sieltähän se Mikko tuleekin jo. Morjens Mikko. Morjens. Tervetuloa Havelle. Kiitos. Millä mieli uuteen töihin? Erittäin hyvällä mielellä. Nyt on kiire ostohommi, joten hyvää päivätkoa kaikille. Anna mennä vaan. Kiitos. Tamtronin vaat valmistetaan täällä Tampereen tuotannossa. Mikko, nyt ollaan mielenkiintoisessa paikassa. Kerro kyllä tästä. Joo, nyt ollaan oikeastaan kaikkein pyhimmän äärellä. Eli tässä meidän vieressä on Tamtronin puhdas tila, jossa valmistetaan meidän venymäliuska-anturit. Eli tässä tilassa on erityissuodattimet, siellä on säännelty lämpötila, ilmankosteus. Eli tässä on hyvin kriittistä, kun näihin anturirunkoihin kiinnitetään venymäliuskoja, että sinne ei jää mitään epäpuhtauksia. Sillä on iso merkitys myös vaan tarkkuuteen. Wow, mitä muuta tuotannosta löytyy? Meillä löytyy vaikka mitä, eli siirrytäänkö eteenpäin tuonne tuotannon puolelle? Kyllä. Jahas, Mikko vaihtuu Mikkoon. Kyllä. Nyt ollaan saavuttaneet Tamtronin tuotantoa ja sattumalla ollaan tässä justi meidän petopenkin äärellä. Täällä me pidetään jokainen Tampereelta lähtevä anturi
tässä vetopenkissä. Ja täällä meillä työntekijä Roni Toivonen juurikin virittelee anturia. Kyseessä on 50 000 tonnin vetopenkki, millä saadaan anturi viritettyä. Eli suomeksi sanottuna viritään se siihen haluttuun lukemiin, että anturi näyttää oikein myöskin siellä asiakkaalla koneessa, että se 1000 kiloa on 1000 kiloa myöskin asiakkaalla. Niin tällä laitteella saadaan viritettyä kyseinen anturi. Aika mieletön vekotin. Ja samalla tehdään tietenkin vaadittavat dokumentaatiot anturista, että saadaan myöskin niin laatu pysymään hyvinkin kohdallaan. Mitäs tämän vaiheen jälkeen sitten tapahtuu? Sen jälkeen, kun anturit on saatu viritettyä tällä laitteella, niin anturit yhdistetään instrumentteihin, eli meidän siihen näyttöyksikköön, ja laitetaan pakettiin ja toimitaan asiakkaalle. Että tämä on Tampereelta, lähtee kaikki maailmalle vaat ja kyseiset anturit. Kotimaista laatutyötä. Juurikin näin. Kiitos Mikko. Kiitoksia. Ennen kuin mennään mainostauolle, niin onnitellaanpa Tamtronin Ritalan Markusta, jolla on tänään perjantaina syntymäpäivät. Ammattilehti toivottaa oikein hyvää syntymäpäivää. Moro täältä Tamtronin vaaka-uutistudiosta. Jatketaan lähetyksen puntarointia eteenpäin kuljetusalan hyvillä uutisilla. Tamtronilta löytyy vaakaratkaisut ihan kaikkeen liikkuvan kaluston punnitsemiseen. Steena Recycling hyödyntää kierrätystoiminnassaan Tamtronin edistyksellisiä autovaakoja, mistä seuraavassa lisää. Steena Recycling kuuluu ruotsalaiseen yksityisomisteiseen Steena Monialakonserniin. Ja täällä Suomessa me keskitytään materiaalikierrätykseen. Vuosittain me kierrätetään semmoinen 300 000 tonnia erilaisia jakeita, pääosin metallia, serriä ja vaarallisia jätteitä. Meillä on toimintaa 15 eri paikkakunnalla. Pääkonttori sijaitsee Vantaalla ja tällä hetkellä me ollaan täällä meidän Jyväskylän palveluyksikössä. Punnitusjärjestelmän päivitystarve lähti siitä, että meidän vanha järjestelmä oli tosi vanha. Sekin oli Tamtronin toimittama ja sen järjestelmän tuki oli muutaman vuoden päästä loppumassa. Ja myöskin meidän konsernin uusi ERP-järjestelmä aiheutti sitten pieniä muutostarpeita vaakajärjestelmälle. Tamtronin Vanskalex-järjestelmä, niin tässä oli tosi paljon hyviä ominaisuuksia, mitkä meitä kiinnosti. Eli täällä oli tämä mobiilipunnitusmahdollisuus, sitten mahdollisuus päivittää kaikkien yksiköiden järjestelmät samanaikaisesti, seurata näitä punnituksia reaaliaikaisesti. Projekti alkoi reilu vuosi sitten syksyllä. Ja sitten ensimmäisissä yksiköissä otettiin tämä uusi järjestelmä käyttöön maaliskuussa. Ja siinä välissä oli kyllä todella paljon tiivistä yhteistyötä tämän järjestelmän kehittämisen suhteen. Meidän yksiköiden vaakaoperaattorit oli tosi tiiviisti mukana tässä. Projekti on ollut kyllä mielenkiintoinen alusta lähtien, että on pystynyt kehittämään asiaa. Meitä on kuunneltu ja pystytty rakentamaan ohjelma sinne, että se palvelee sitten ihan tarkoituksia.
oppimisen jälkeen palaute on ollut kyllä positiivista. Aina uuden opettelu on ottaa aikaansa. Meidän yhteistyö tämän järjestelmäkehityksen suhteen on toiminut tosi hyvin ja meillä on ollut ihan hirveä määrä ideoita, jotka tuolta kentältä on saatu. Suurin osa niistä on saatu myös toteutettua. Tampturinilla on ollut tosi vahva tahto saada tämä järjestelmä toimimaan tässä meidän liiketoimintaympäristössä ja mun mielestä me on onnistuttu siinä tosi hyvin. Sata vuotta on melkoisen kunnioitettava ikä yritykselle. Kuljetusalan tunnettu toimija PPV Graz on tarjonnut tuotteitaan ja palveluitaan asiakkaille jo vuosisadan ajan. BPV Grazilla on meneillään 100-vuotisjuhlavuosi. Terve Henrik. Moi. Minkäsmoisissa tunnelmissa teidän juhlavuotta on menty kohti joulua? Onhan tämä ollut aika intensiivistä ja tietysti markkinoilla on tapahtunut paljonkin ja kaikki ovat tietoisia kustannusnoususta ja sen aiheuttamista harmeista ja varmaan on sellainen aihe, mikä puhuttaa paljon myöskin jatkossa, mutta yrityksenä olemme viettäneet 100-vuotisvuotta tänä vuonna ja päädyttiin silloin alkuvuodesta tähän investointiin, jossa me rakennetaan tällaista koulutuskonseptia sisältään tällaisen teknisen koulutustilan ja tämä nyt valmistui tässä kesälomien jälkeen syyskuussa ja pientä viimeistelyä vielä meneillään, mutta nyt meillä alkaa olla tämäkin loppusuoralla. Voidaan todeta, että ollaan aikataulussa ja toteutetaan suunnitelmien mukaisesti, niin siinä mielessä on ihan hyvä oltava. Eli 100 vuotta Grazia menee koulutusmielessä, niin 100-vuotiaskin voi edelleen oppia. Kyllähän tässä täytyy ilman muuta, että eihän tässä niin kuin voi jäädä makaamaan, vaan päinvastoin täytyy kehittää ja keksiä ja hakea niitä uusia elementtejä. Ja tavoitteena on tosiaan, että tänne voi ottaa teidän asiakkaita, eri sidosryhmiä ja muuta teidän edustamien tuotteiden tekniseen koulutukseen ja viimeisen päälle tilat. Ja eikö tuo hallina ja vaikka HCT-yhdistelmän sisään? Kyllä, siinä on mietitty kyllä pituutta ja kantavuutta, että täysmittainen HCT-yhdistelmä mahtuu sisään ja myöskin lattia kestää sen 76 tonnin massan, että kaikki on huomioitu. Ja sitten Grazia on tietenkin tunnettu kauppahuone ollut sen 100 vuotta ja teillä on ollut juhlavuoden kunniaksi niin vetokytkimistä VPG:n mielenkiintoinen kampanja. Mikäs se on? No kyllä me aloitettiin alkuvuodesta tällaisella tempauksella, eli servollinen vetokytkin, kahta eri mallia löytyy, dolli- tai vasikkavetoon soveltuva ja tavallisen nivelöiden vetoaisalle varustetun perävaunun vetoon soveltuva malli. Ja siinä käytännössä kaikki toimijat on saanut käyttöventtiilisarjan veloituksetta, jos sellaisen tuotteen meiltä tilaavat. Ja nyt päädyttiin siihen, että jatketaan tätä samaa kampanjaa vielä koko ensi vuoden, eli koko vuosi 2023, koska tämä vuosi on ollut niin menestyksellinen tämän kampanjan puitteissa, niin tässä on hyvä jatkaa samoilla eväillä. Ja tuohan on yksi sellainen kädenojennus tähän kustannuspaineeseen, että siinä on jonkinmoista etua, kun vetokytkimme nostaa. On, siinä on ihan merkittävä etu ja sanotaan näin, että tämä on yhteistyötä VBG ja Graz paikallisesti ja muualta tällaista ei löydy. Ja tosiaan ensi vuosi mennään sitten 101. juhlavuosi, niin jatkuu vetokytkin kampanjalla. Kyllä, näin me tehdään. Voiko tänne, jos ajelee Espoossa päin, niin alan toimijat, niin saaks Grazin koulutustiloihin käydä tutustus? Ilman muuta, että soittamalla tai koputtamalla ovella, niin kyllähän täällä ollaan vastassa ja mielellään esitellään ja näytetään, että mitä me teemme tänä päivänä. Ja meillä esimerkiksi nyt on alkamassa yhteistyö VAPCO-diagnostiikkalaitteiden puitteissa, niin meillä on sisäinen koulutus meneillään ja kohta me aletaan sitten myöskin kertomaan markkinoille, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Eli uusia tuotteita niin 100-vuotiaan Grazin portfolioon. Ilman muuta koko ajan haetaan ja katsotaan, mikä soveltuu meidän kokonaisuuteen. Huomioidaan, että meidän fokus on hyötyajoneuvoissa. Hyvä, kiitos. Kiitos paljon. Nyt singahdetaan täältä Tampereelta kohti Viitasaarta ja käydään katsomassa, mitä kuuluu kuljetus Vilmanin puun ajoon. Eli Vilmanin Kimo Viitasaaretta ja kuljetus Vilmanin Oyn osaomistaja. Puutavarakuljetus on meidänkin kuin pääbisnes, että meillä on reilu 20 pölliautoa ja maanrakennusta on tullut siinä vähän sivulle ja kaivinkonetöitä tehdään kanssa aika paljon. Laajentunut tämä meidän toiminta tässä kohta. Ollaan ollut 30 vuotta osakeyhtiönä. Puuta on ajettu jo yli 50 vuotta kaikkiaan.
tuttua hommaa puuajolla. 2013 vuonna tuli ensimmäinen uusi Kesla ja nyt niitä on joku 15 kappaletta tällä hetkellä. On sähköohjattuja nostureita, meillä on tällä hetkellä 3 kappaletta ja loput on sitten tuommoisia ihan manuaalisia. Että ja varmaan tulevaisuudessa tuo sähkönosturi hakee paikkaansa, että aika hyvin ne on loppupelissä toiminut sähköohjatut koneet tähän asti. Kun junalastauksiin ja noihin siirtoauton täyttöihin, niin otettu noita setakoneita, että saadaan maksimikuormat tuotua siirtoautoihin ja vaunuihin. Että muuten on noita ihan suorapummisia osaa nosturit sen takia. Keslan nosturiin sopii hyvin isokin mies istumaan ja sillä on tilaa ja näkyvyys on ihan hyvä. Nykyään kun Suomessa ei tehdä enää kuin pelkästään Keslan nostureita, niin tuohan on niin suurin syy, että varaosien saatavuus toimii tosi hyvin, niin kuin, että saadaan melkein samana päivänä osat kuin tarvii, ettei tarvitse viikkotolokulla odotella noita muualta päin niitä. Että lähdetään aamulla Joisista hakemaan osia, jos tarvii, niin illaksi saadaan osat, niin saadaan äkkiä laitteet toimimaan ja kuntoon. Eli meillähän on niin kuin elinehto, että puutavaranosturit toimii ja on mahdollisimman yksinkertaisia ja varma toimisia. Että rahaa tulee sen mukaan, miten motteja saadaan menemään kyytiin. Kyllähän tämä kotimaisuus on kuitenkin tärkeä, että Suomessa pyörät pyörii, että täällä pitäisi pysyä tätä teollisuutta täällä Suomessakin. Että se on meidän kaikkien etu. Sen takia varmaan suosittelin noita, että suosiksi suomalaista osta kotimaista, vai kummin päin on. Tamtronin nosturivaat ovat käsitepuutavara-autoissa. Seuraavassa ammattikuljettajan mietteitä kotimaisista huipputuotteista. Hakevuoren komea sisu toi tänne Koskiseen sahalle Kärkölää tukkikuormaa. Täällä on Brille, terve. Morjes. Kuinka puun ajo kulkee? No siinä se. Vähän on märät kelit ollut, mutta nyt on hyvä päivä taas tänne. Eikö se ole aina hyvä päivä, kun sä on aina on hyvä, mutta keli on vähän ollut välin vähän märkää meinaa olla, mutta nyt on taas. Ja parempaa suuntaan tässä on menokanne. No, pakastuu pikkuhiljaa. Niin. Mitäs kun sä sitten mettästä hae puuta, niin teillä on Tamtronin vaaka tuolla nosturissa. Meillä on vähän lähetyksessä tänään teemana se, niin minkämoinen on ollut laite? No, on se ainakin minun mielestä ollut ihan hyvä. Mikä tekee puutavaran nosturivaasta hyvä? No elikkä, että se toimii ja on aika tarkka. Eli huoleton ja kertoo niin, sen, niin, mitä pitää. Niin, kertoo sen, mikä pitää, ettei tarvitse mitään ylimääräistä tehdä sille, niin silloinhan se on hyvä. Joo. Ja silloin se ajaa sen asian, mikä se tarvitsee. Onko sulla kauan kokemusta nosturivaaloista? Koska olet ekaa käyttänyt? No kyllä 20 vuotta aina. Niin, että jonkinmoisia niin referenssejä matkan varrelle no osunut. Onko tuo se langaton vaaka on, teillä? Tämä on ensimmäinen langaton. Et tässä on hyvä, se hyvä puoli, kun ei mitään ei lankaa eikä letkua, missä on letku tai missä oli johtokin siellä, niin se on aina jäi väli johti väliin se johto ja meni. Niin, tämähän on siitäkin hyvä, että on langaton. Niin, että helppoa tekniikkaa, niin, kestävää. Niin. Mihkäs päin sä tästä niin sisunnokan käännät? Mistä haet seuraavan kuorman? Pornaisiin. Eli sinne lähes kotikulmille? No kotikulmille, joo. Ei mitään, nauti mukavasta maanantai-aamusta. Joo, matka jatkuu. Joo, kiitos. Kiitos. Ammattilehti Koe ajaa jatkuvasti mielenkiintoisia ajoneuvoja. Käydään katsomassa, mitä toimittaja Tero touhuaa Espanjassa. Nyt on hyviä uutisia katsojille, erittäin hyviä uutisia. Ollaan nimittäin täällä Espanjassa katsomassa ja koeajamassa uudistunta Ford Ranger Raptoria. Mallihan myynti alkaa tosiaan tällä Raptor-erikoismallilla, missä on liki 300 heppainen V6 bensa tuplaturbokone, 10-vaihteinen vaihteisto. Vanhaan Raptoriin nähden tehty paljon uudistuksia ja etenkin ajettavuus on parantunut, voisi sanoa, kaikilla osa-alueilla. Eikä tuo lisääntynyt tehokkaan haittaa. Mulla on tässä aiheeseen liittyen Outi Kaivola Fordilta. Sä tiedät näistä Rangerista kaiken, niin mikäs meillä on nyt Ford Rangerissa uutta sitten, etenkin tässä Raptorissa? Kaikki. Täysin uusi Ford Ranger. Keulalla meillä on 3-litrainen V6 EcoBoost-moottori, 292 hevosvoimaa ja 491 newtonmetriä. Sen lisäksi täysin uudessa Raptorissa on Live Valve Fox iskuvaimennusjärjestelmä, joka vastaa tämän uuden moottorin suorituskykyyn, jolloin sekä on-road että off-road ajo on entistä parempi. Sen lisäksi meillä on muutettu koria
niin, että esimerkiksi lähestymiskulmat ja jättökulmat on entistä paremmat, jolloin silloin se vastaa käyttäjien vaatimuksiin sekä on-road että off-road ajossa. Sitten me voidaankin mennä vähän tänne päin. Eli koko ohjaamo on uudistunut. Meillä on täällä mittaristo, 12,4-tuumainen digitaalinen mittaristo ja 12-tuumainen keskinäyttö, digitaalinen keskinäyttö. Sen lisäksi tähän uuteen Ranger Raptoriin on tullut monia uusia parannuksia ja ominaisuuksia. Esimerkiksi kuljettaja voi säätää jousitusjärjestelmää esimerkiksi sporttiseksi tai baha-moodiksi, riippuen siitä, missä ajotilassa sitten ollaan. Ja sen lisäksi kuljettaja voi säätää, täällä on tämmöinen erikoinen Raptor-painike, jolla kuljettaja voi säätää esimerkiksi ohjauksen, minkä tuntunen ohjaus on, ajetaanko myös kadulla vai tosiaan maantiellä, eli keskustassa. Sen lisäksi kuljettaja voi säätää jousituksen, onko se sporttinen vai tarvitaanko esimerkiksi sitä on-road-ajoa. Ja sen lisäksi voidaan säätää vielä pakoääniä, eli täältä löytyy sitten ärheempää baha-moodia myös tarjolle. Ja nythän ne ei ole tällä kertaa ohjaamon sisällä, vaan ne tuntuu täällä ulkona ihan luissa ytimissä asti. Joo, ja tarkoitus onkin, että kuuluu ja näkyy, eli täysin uusi Ranger Raptor on asiakkaalle se fiilis, se tuntuma. Ja nämä kaikki äänet ja muut, niin ne vastaa siihen suorituskykyyn ja tehoon, mitä toi 3-litrainen Ford EcoBoost-moottori pystyy tuottamaan. Mites tämä myynti sitten? Onko se jo lähtenyt käyntiin meillä Suomessa? Myynti on lähtenyt käyntiin, eli meillä on hinnastot julkistettu ja asiakastilauksia ensimmäisiä on saapumassa Suomeen ihan näillä hetkillä. Mites sitten täällä oli näytillä tuollainen tavallinenkin Rangeri, niin onko sieltä mitään kerrottavaa siltä puolelta? Kyllä, eli Raptor on niin sanotusti Ranger-malliston ensimmäinen malli, joka me nyt julkistetaan ja lanseerataan. Ja tosiaan on kohta tulossa myös Suomeen. Ja sen jälkeen meille tulee täysin uudistunut Ranger-mallisto ensi vuoden alkupuolella, ehkä ennen kesää, niin ensimmäiset autot on sitten saatavissa. Ja sieltä on tulossa XLT, XL-mallit sekä sitten Wildtrack ja Limitedia ja täysin uutena mallina sitten muutama muu uusi uutuus, jotka tullaan paljastamaan sitten tämän marraskuun loppupuolella. Hyvä, kiitoksia. Me jäädään tässä katsomaan ja hinnastot löytyy tosiaan tuolta teidän sivulta ja näin poispäin. Me lähdetään maastoon kokeilemaan ja tehdään siitä sitten oma video tänne YouTuben puolelle. Niin tässä on paljon ihmeteltävää ja tämä hyvältä näyttää. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos paljon. Vuoden auto 2023 valinta on parhaillaan käynnissä ja Ammattilehti on mukana raadissa. Tällä viikolla päästiin tutustumaan finaalikuusikkoon. Uutisia on taas Vuoden auto Suomessa 2023 äänestyksen parissa tälläkin viikolla ja nyt meillä on takana tuossa se finaalikuusikko, mikä on kutistunut 30 autosta tosiaan tuohon takana näkyvän määrään. Ja nythän näille autoille on sitten jokaisen tuomari annettava yhteensä 15 pistettä jaettavissa näille autoille ja yhdelle pitää antaa enemmän kuin muille ja kaikille ei ole pakko antaa mitään. Ja katsotaan nyt minkälainen tulee olemaan sitten lopputulos. Morjes Kari, ollaan taas kerran Vuoden auto Suomessa äänestyksen parilla ja Skodalla aika hyvä putki päällä tuossa. Mites tänä vuonna? Täällä olisi Fabia täällä mukana. Joo, tänä vuonna vähän erihenkisemmällä autolla. Että itse asiassa edelliset vuodet, niin siellä on Kamiq ollut mukana. Kamiq voitti 2019, sen jälkeen Octavia ja viime vuonna ensimmäistä kertaa täyssähköauto Enyaq ja kaikki erihenkisiä. Nyt vähän pienempi koko luokka. Mennään tuonne kompaktimpaan luokkaan, niin Fabia todellakin nyt sitten mukana finalisteissa, että tarjoten todellakin vastinetta rahalle ja uutta teknologiaa ja hyvät tilat skodamaiseen tapaan. Aika vahvoilla on kyllä tätä kuusikkoa, kun katsellaan tässä, mutta sehän selvii sitten joulukuussa. Niin se selviää 16.12. sitten Tampere-talolla. Hyvä. Jos käydään vähän näitä Vuoden auto Suomessa 2023 ehdokkaita läpi, niin tässä on ensimmäisenä meillä Kia Niro. Tätähän saa nyt sitten hybridinen, ladattavana hybridinen täyssähköversiona. Hinnat alkaa sieltä 31 000 ja taitaa sähkömallien hinnat olla 45 tonnin päältä ja sieltä sitten haitari menee niin sanotusti ylöspäin, mutta tässä on yksi ehdokas. Ja Kian jälkeen otettiin sitten on tämmönen Renault Megane E-Tech, mikä itse asiassa
näistä tämän vuoden ehdokkaista henkilökohtaisesti yksi mielenkiintoisista uutuuksista. Tämä on nimittäin paitsi hyvän näköinen, myös sisältä erittäin, sanotaanko, ylevä varustelutasolta. Hieno peli kaiken puolin, mutta tätä vaan saa tosiaan nyt sähköautona. No, Renaultista siirryttiin sujuvasti tähän Opel Astraan, mikä on myös yksi mielenkiintoisista uutuuksista tälle vuodelle ja tietenkin ensi vuodelle myös. Tässä on nimittäin Astrasta nyt sitten bensiini- ja dieselmallit ja löytyy tuo hybridikin vielä siitä mallistosta. Hinnat alkaa siitä 26 000 vähän reilusta ja päättyy noin 40. Toki siellä sitten taas varusteilla päästään eteenpäin, mutta tässä on niinku ulkonäköä ja muotoilua ja viihtyvyyttä täällä ihan. Opel Astrasta siirryttiinkin sitten tänne ehkä tähänkin mielenkiintoisimpaan ja puhutuimpaan autouutuuteen vuodelle 2023, nimittäin tähän Volkswagen ID Buzz-mallistoon, ja siitähän on tulossa kahta mallia. Meillä on tässä nyt Cargo, eli tämä tavara-auto, mutta sitten olemassa toi henkilökuljetusversio myös. Se on tässä sen verran ollut suosittu, että me otettiin nyt tähän tämä rahtimalli esittelyyn, mutta näitä tulee sitten Suomeen joku 10 kappaletta ja kaikki on jo myyty, mutta tässä on yksi ehdokas tämän vuoden autoksi, taikka siis vuoden 2023 autoksi. Katsotaan vielä ulkoisesti. Nämä on samannäköisiä, mutta sisältä onkin sitten paljon eroja. Ja ID Buzzista sitten suora siirtymä voi olla Mercedes EQE 350 plussaa, ja tämä onkin sitten jo lähempänä 100 tonni, yli 90 000 euroa auto kuitenkin. Kuten Mersut yleensä, niin äärimmäisen hyviä ajaa ja kaikin puolin muutenkin tyylikäs. Ei ole paljon valittamista siinä, mutta hinta tietysti mietityttää. Tähän ei kaikki pääse kiinni, mutta tässä on yksi vaihtoehto Suomen autoksi. Katsotaan seuraavaksi sitten Skoda. Ja tässä meillä onkin nyt kyseessä sitten tämä meidän puhuttu Skoda Fabia, mistä Kari Aaloakin haastateltiin tuossa aikaisemmin. Tämähän nyt tulee olemaan se yksi niin kuin varteen otettavimmista vuoden autoista taas kerran Skoda-merkkisenä, mutta tässä vaan on hyvä auto kaikin puolin. Täyssähkömalliahan tästä ei tietenkään ole, mutta muuten on kelpo laite. No nyt on siinä esitelty kaikki 6 kandidaattia ja nyt jääkin sitten vaan tuomariston päätettäväksi, mikä näistä on vuoden auto Suomessa 2023. Palataan siihen tosiaan joulukuun puolivälin jälkeen. Ennen kuin lähdetään mainostauolle, niin tulin tänne Tamtronin lähettämöön. Markus, löytyykö teiltä vaakoja nopeisiin toimituksiin? Joo, meillä on tuotanto nyt niin hyvällä mallilla, että nyt on tavaraa niin pyöräkuormaan kuin puutavaranostureihin ja muihinkin laitteisiin, että kyllä nyt löytyy. Mahtava kuulla, todellisia hyviä uutisia. Mulla onkin itse asiassa yksi tuttu puutavara-autoilija, niin laitetaanpa siitä vaaka matkaan. Heippa! Tervetuloa vielä hetkeksi seuraani tänne Tamtronille, mistä on ollut suuri ilo ja kunnia juontaa tämän viikon lähetystä. On ollut kyllä ihan mahtava päästä tutustumaan suomalaiseen huipputeknologiaan, mikä näyttää suunnan punnitusteknologiassa ihan maailmanlaajuisesti. Lähetyksessä ollaan saatu tutustua jos jonkinmoisiin vaakoihin ja oikeasti on aika uskomatonta, mitä kaikkea Tamtronin laitteilla pystytäänkä punnitsemaan. Tässä on silti tullut mietiskeltyä, että varmasti keksin jotain, mitä ei pystytä punnitsemaan. Veikkaisin, että liikkuva juna on ainakin sellainen, vai mitä Mikko? No, itse asiassa Helena, kyllä pystytään myös Tamtronin dynaamisilla rautatievaaoilla punnitseen juna ihan normaalissa linjanopeudessa, että ihan 200 kilometriin tunnissa asti. Wow, no en olisi kyllä ikinä uskonut, että liikkuvaa junaa voidaan punnita. Kyllä täällä Tamtronilla on homma melkoisen hyvin hallussa. En kyllä yhtään ihmettele, että tukit ja sorakuormat ja muut saadaan punnittua tarkasti, jos kerran liikkuva junakin.
Tämän viikon uutislähetys oli tässä, arvoisat katsojat. Kiitoksia teille seurastanne. Kiitos Tamtronin huippuporukalle tästä mieleenpainuvasta ja mielenkiintoisesta päivästä vaakojen maailmassa. Olipahan taas mukavaa. Ensi viikon perjantaina lähetystä juonnetaan Hankasalmesta. Meistä järjestetään TMK-konepäivä. Nähdään siis siellä. Minä olen Helena Riihituppa ja nämä olivat Ammattilehden hyviä uutisia.